Huomenta myös mun puolestani. Mun puheenvuoro tänään on ottaa normiterminologian haltuun. Voin sanoa jotain lyhyesti itsestäni. Olen siis tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusasiantuntija ja mun lähtökohta omassa työssä on se, että toimi normitietoisesti. Ja mä haluan avaa tätä termi tänään myös, mutta myös pari muita termiä ja katsotaan, mihin me päästetään yhdessä tänään. Usein kun mä teen töitä, mä käytän tämmöinen 4 askeleelta muutoksen, ja tätä on myös mun lähtökohta tänään. Haluan ottaa teitä mukaan semmoinen matkaan, mitä me mietitään yhdessä, että miten me päästetään sinne tasa-arvoisempaan media-alan esimerkiksi, tai kirjoittaminen tai semmoista. Me aloitan tästä tunnistaminen. Mitä on se, mitä meidän pitäisi tunnistaa tästä muutostyöstä? No tietysti tämä, että kenelle kirjoitat, mistä kirjoitat, miten kirjoitat, kuka on, ketkä ovat näkyvissä tekstillä ja kuvalla, ketkä ei näkyy. Tämä tietysti puhuttiin viime kerta, ja mä haluan vähän palata siihen ja luoda tai linkittää näitä termejä myös tähän. Lähtökohta, jollain tavalla mä oon käytänyt täällä se Michelangelon David Patsas. Valkoinen mies on valitettavasti vielä se lähtökohta, kun puhutaan normeista. Mutta tietysti ei ole vain sukupuoli. Täällä löytyy kaikenlaista muita ideoita, että kuka on se, joka on edustettu ja kuka on siellä näkyvillä. Ja kaikenlaista stereotyyppiä, joka liittyy myös tähän meidän, tämä on nyt lakien määritelmänä syrjintäperusteet. No miten me ymmärtää sitä, että se valkoinen mies on niin uskomaton paljon siellä läsnä meidän media, mutta yhteiskunta ylipäätänsä. Voi sanoa, että meillä on tämmöisiä tiedostamattomia käsityksiä. Ja osa sitä on tietysti se, että meillä on semmoinen aivo, joka toimii, joka tekee tämmöisiä lyhyitä retkiä, siksi sitten elämä on myös paljon helpompi. Se on semmoisia prosessien tulostia, joka tuottaa tämmöisiä ideoita, ja että kuka on se normi, kuka on se tyyppi ihminen, joka kaikki lähtee sieltä. Ja täällä on tosi tärkeä muistaa sitä, että me olemme kaikki semmoinen tuote tästä yhteiskunnasta. Mä puhun usein tämmöisiä kertomuksia, että mikä on ne tarinat, jotka löytyy ihmisistä, ja mikä on ne tarinat, jotka löytyy sukupuolesta, minkälaisia sukupuoleja on olemassa, ja minkä on ne kuvat, jotka me saadaan, kun me kuullaan näistä, vaan näkyy joku nimi, tai vaan, että me nähdään joku kuva, mitä me ymmärretään, mitä me luetaan täällä sisään. Ja valitettavasti nämä myös kertomukset kerroo aika paljon myös, että miten asiat ovat tai pitäisi olla. Ja siksi mä myös näytin nämä syrjintäperusteet, kun lähtökohta on aina se yhteiskunnan valtarakenteet. Ja täällä se perustuu nämmöisiä stereotyyppisiä ajatuksia ihmisistä, ja tänään me keskeytyy siihen sukupuolesta. Se, mitä tutkimus myös näyttää, on se, että sitä enemmän me tulee tiedoksi meidän oma tiedostamattomista käsityksestä, sitten me myös tehdään parempi työtä. Mutta ennen kuin me tiedetään, ketkä ne ovat, sitten me jatketaan tuottamaan tämmöisiä ajatuksia ja kertomuksia, miten asiat ovat ja pitäisi olla. Se tarkoittaa, että meillä on tehtävä yhdessä miettiä, että miten mä toistan näistä käsityksiä mun arkipäivässä ja millä tavalla mä voin muuttaa näistä. Mutta se on tosi vaikea olla vain minä, joka tekee tätä joka päivä. Et me tarvitaan meidän kollegat, me tarvitaan meidän ystävät, me tarvitaan ihmisiä, jotka on meidän ympäristössä, joka löytyy siellä. Ja ne voi auttaa meitä myös nähdä semmoisia asioita, mikä me ei itse näkee, missä me on jollain tavalla vähän
sokeita. Se on meidän sokeat pisteet. Ja me voi auttaa toista ihmistä. Se on ihan sama mulle itse, että vaikka mä oon tehnyt tätä työtä 15 vuotta, mä vielä jatkuvasti toistetaan semmoisia ideoita ihmisistä, vaikka mä en halua se millä tavalla. Näitä käsitystä voi puhua myös normeista. Jos ajattelen sitä, että meidän yhteiskunnasta on meidän historia on semmoinen, että tässä ihmisillä ei ole ollut sama arvot. Ihmisillä on ollut homoseksuaaliset on ollut kriminalisoitu, naisilla ei ollut se mahdollisuus äänestää. Ihmisiä on lukitettu sisään erilaisia instituutioita, siksi ne ei ole mahtunut tähän yhteiskunnan. Näitä ajatuksia valitettavasti vielä on olemassa. Me myös nähdään sitä, että se translaki pitäisi uudistua ja myös se laki, joka koskee intersukupuolisia ihmisiä. Ja ne myös näyttää, että kaikilla ei ole vielä se oikeus oma itsemääräysoikeus. Ja täällä meidän täytyy myös tiedostaa se, että vaikka me laitetaan lakit kuntoon, näistä ajatuksia vielä löytyy meissä. So, normit on semmoisia, jotka on aika ja paikan sidottuja. Esimerkiksi se, että kuvia, että miten naisten ja miesten näyttää aika eri lailla, jos me mennään vaan meidän naapurimaahan. Että erot on aika voimakasti, jos me menemme Venäjän puolella tai jos me menemme ruotsalaisten puolella. Ei me tarvitse mennä joku Afganistaniin tai mennä Amerikaan tai Chileihin. Että me huomaan sitä, että nämä normit, sukupuolinormit löytyy ja ne on kulttuurisidonnaisia, mutta myös aikansidonnaisia, että mitä nämä ajatuksia, mitä naista ja miestä tai transihmistä, ketkä ne ovat, mitä ne tekee, ajattelee, mitä ne haluaa, muuttuu ajanmukaisesti. Ja meillä nyt on mahdollisuus jollain tavalla vahvistaa tätä tahti, että muuttaa niitä, että ne ei tule olemaan rajoja ihmisille. Nämä normit on jollain tavalla semmoisia kirjoittamattomia sääntöjä, joka löytyy siellä meidän arkipäivässä ja tietysti meidän työssä ja mitä me tuotetaan siellä töissä. Se tarkoittaa, että meillä on normeja, jotka on hyviä ja meillä on normeja, jotka on huonoja. Meillä on tapoja, miten me haastatellaan ihmisiä, miten me kirjoitetaan ihmisistä, minkälaisia kuvia meillä on, joka jollain tavalla laajentaa tätä ideaa, mitä on olla naisellinen tai miehellinen tai se, että ei edes olla miehillinen tai naisellinen, olla vaan neutraali. Mutta jos me annetaan näitä poissuljevaa normit valta meidän töissä, sitten sitä on myös seurauksia, että mitä me tuotetaan ja minkä maailmakuva me myös tuotetaan koko ajan. Sitä voi sanoa, että nämä normit myös luovat valtaa, että kuka on näkyvissä ja millä tavalla me ollaan näkyvissä tai ei näkyvissä tekstissä ja kuvissa. Voi sanoa sitä, että yksi tärkeä vastaus sitä, että jos te ensimmäinen oli se, että tunnistaa, että meillä on näistä normeja, se toinen askel oli se, että ymmärtää. Se meidän, mitä meidän pitäisi muistaa sitä, että meillä on semmoinen tosi vahva heteronormi, joka tarkoittaa, että täällä on nyt yksi kuva, aika semmoinen simppeli semmoinen, mutta jos ajattelee sitä, että täällä meillä on lapsi, joka on syntynyt, täällä on ajatuksia, että lapsi pitäisi olla tai mahtua tähän punaisen tai tähän sininen laatikkoon. Se tarkoittaa jo, että meillä on intersukupuolisia lapsia, jotka ei ihan mahtuu tähän. Että ne jo poikio tästä normeista. Se tarkoittaa, että meidän yhteiskunta ei aina ole hyväksynyt tai edes tunnistanut, että näitä ihmisiä on olemassa, kun heteronormi on niin vahva. Se ei myös riitä sitä, että me löydetään yksi laatikko. Siellä laatikossa myös löytyy kaikenlaista vaatimuksia. Siellä täytyy olla biologinen sukupuoli, joka on feminiininen. Siellä täytyy olla myös kokemus, että olen feminiininen tai olen naisellinen tai olen nainen. Ja sitten mun täytyy myös jollain tavalla vahvistaa tätä, mitä mä teen, mikä mä pukeutuu, mitä mä kiinnostan, millä tavalla mä puhuin. Ja tämä sama asia löytyy myös siellä se sinisellä laatikolla. Että ei vaan riitä se, että mulla on sukupuolielimistö, joka on maskuliininen. Mun täytyy myös kokea, että olen mies. Ja mun täytyy jollain tavalla todistaa tai vahvistaa tai esittää tai
tai ilme, tai maskuliinisuus tai miehisyys täytyy myös ilmaista. So, jos mä en kruksaa 3 oikein näistä ruutosta, sitten mä jollain tavalla ei mahtu tähän heteronormiin, joka tarkoittaa sitä, että mä jollain tavalla lakit tai tavat tai miten ihmiset kohta minut, se jollain tavalla häiritsee vähän tästä systeemissä. Ja vaikka me on muuttumassa näitä ajatuksia, ne on vielä täällä olemassa. Heteronormi myös sisältää sitä, että ne ihmiset, jotka löytyy siellä sinisessä laatikossa tai punaisella laatikolla, että vaikka sulla on 3 oikein, että sä sanoit, että joo, kyllä, täällä mä näen, että mulla on nämä, täällä mä oon nainen, täällä mä oon nainen ja täällä mä oon nainen tai naisellinen. Se ei kuitenkin ei riitä, että se mahtuu tähän systeemiin, jos ne ihmiset, jotka on siellä punaisella, ei ihastu ja rakastu niihin, jotka on siellä sinisellä laatikolla. Tai toisinpäin. Jos mä alkaa ihastaa tai rakastaa tai harrastaa seksiä ihmisten kanssa, joka on samalla laatikolla, siellä mä myös on se, joka poikkeutaa. Tai mä en kuulu tähän, mahtu tähän heteronormiin. Tämä ehkä kuulosti vähän semmoista teoreettisalta. Mä haluan seuraavassa slaidilla vähän näyttää, että kun me tehdään esimerkiksi töitä nuorten kanssa ja puhutaan näistä, että millä tavalla heteronormi on läsnä esimerkiksi yhteiskunnassa ja missä me yritetään auttaa niitä saada työkalua käsitellä tästä. Me käytetään tämmöinen kuva, mitä me on keskittynyt, että millä tavalla odotetaan, että meidän täytyy ilmaistaa tätä naisellisuus tai maskuliinisuus. Me puhutaan sitä, että se on melkein kuin, että nämä normit tai nämä, joka jollain tavalla on sääntöjä, joka ei oikeasti ole kirjoitettu, mutta se on kuitenkin samalla ihan kuin täällä olisi tämmöisiä kirjoja. Ja yhdessä kirjassa, jos käytetään nyt nämä värit uudestaan, kun ne kuitenkin on niin normitettu tästä, että mitä se, ne vahvistaa tai ne edistää tai esittää näitä maskuliinisuus esimerkiksi. Yhdellä sivulla täällä te näette, että minkä voi olla semmoisia normeja, mitä odotetaan tai toivotetaan tai vaatitaan, jos sä oot siellä maskuliininen esittämässä. Se voi olla se, että sä oot kiinnostunut näistä koneet ja tekniikka, odotetaan, että sä oot rajaton. Vanhemmuus on aina etu sinulle. Ja sitten aina odotetaan, että sun pitäisi olla vahvaa. Sitten on myös näistä asioita, mitä on no-go, joka ei saa kuulla siihen maskuliinisuusnormiin. Se voi olla se, että miesten läheisyys ei ole ok, sinne sekoitetaan semmoista homofobiaa, että se on se, että minkälaisia kielenkäyttöä me käytetään, missä liittyy tämmöisiä homottelu esimerkiksi. Täällä myös on semmoisia ajatuksia, että man up ei saa näyttää millä tavalla tunteita, ei saa itkeä. Ja sitten se viimeinen voi olla se, että feminiinisyys on semmoista, joka ei ole toivotettu. Ja tämmöisiä, tämä on tietysti nyt tosi semmoista stereotyyppisesti, mutta jos ajatellaan, että tämä on semmoinen kirja, joka kaikki, joka haluaa jollain tavalla esittää sitä maskuliinisuus, täytyy jollain tavalla suhtautua näihin erilaisia ideoita, mitä kuuluu siihen maskuliinisuusnormin sisällä. Ja jos sä et mene näiden mukaisesti, siellä tulee seurauksia. Se voi olla se, että sä oot suljettu pois, sä oot näkyvissä esimerkiksi mediassa, että sun tapa olla ei ihan mahtuu siihen normiin. Ja sama sitten käy siellä toisella puolella sitä punaisessa kirjassa myös, että odotuksia on, että naisia on miellyttäviä. Kyllä kiitos, anteeksi ajatuksia, että ei saa olla liian kova. Siellä odotetaan myös, että semmoista arvostelu feminiinisyydestä ja että mun täytyy myös hyväksyä sitä. Vanhemmuuden taaka työelämässä jollain tavalla, mutta myös, että miten äidillisyydestä esimerkiksi puhutaan, tai se, että naisten ja lasten hankkimisesta. Täällä on myös odotuksia ja vaatimuksia tai toivomuksia, mitä liittyy tähän feminiinisyyden normiin. Sitten on myös semmoisia no-go, esimerkiksi ei saa ottaa tilaa samalla tavalla, sitä kyseenalaistetaan ihan eri tavalla. Siellä odotetaan myös, että semmoista hoivakiinnostusta, ja hoiva-alan on mun ala ja mun tapa
jollain tavalla ilmaista myös mun feminiinisyys. Ja sitten on tietysti se viimeinen no-go tässä kuvassa on, että epämukavuuden tunteita ei saa millä tavalla luoda muille ihmisille. Tämä tarkoittaa myös se, että ihmisiä, jotka sitten ei halua millä tavalla identifioida tähän maskuliininormiin tai feminiinisyysnormiin, tietysti ei oikeasti mahtu mihinkään. Ja tietysti siellä myös on seurauksia. Ja täällä on tosi tärkeä meidän ammatissa myös miettiä, että millä tavalla me on mukana tuottamaan tämmöisiä normeja meidän omassa työssä. Millä tavalla meillä on myös odotuksia tai minkälaisia kysymyksiä me asettaan tai minkälaisia otsikoita tai minkälaisia teemoja ja kenestä tehdä minkälaisia teemoja, missä me koko ajan vahvistaa näistä ideoita, että kuka pitäisi kuulua mihinkään. Täällä ei sanotaan, että täällä olisi naisia ja miehiä, mutta usein odotetaan myös, että siihen maskuliinisuusnormiin pitäisi olla biologisia miehiä ja ei esimerkiksi naisia tai transihmisiä. Että sitten ne aina poikkeaa jollain tavalla, ei ole riittävä maskuliinisia. So, tällä tavalla, jos tämä nyt antaa vähän semmoista frame, että miten me voi ymmärtää tätä, ja että mikä normit on, ja millä tavalla me omassa työssä tuetaan näistä normeja, ja että meillä on myös tämä sukupuolten epätasa-arvo. Kun jos me myös jakaa näin, se tarkoittaa myös, että ne arvot, me voimme myös arvostaa yksi normi enemmän kuin toinen. Ja tämä tietysti, me ei koskaan olla vaan sukupuoleja, että vaikka siellä on nämä sukupuolinormit, sitten voi liittyä niihin näitä uskontonormi, ikänormi, keskiluokkanormi tai se heteronormi, josta mä puhun jo, valkoisuuden normi, toimintakyvyn liittyvä normit, ulkonäkönormit, suomalaisnormit. Ja tietysti nämä voi myös eroa, että se uskontonormi voi näyttää eri tavalla, miten odotetaan, että ne, jotka edustaa sitä feminiinisyyttä tai maskuliinisuutta, että miten myös uskontonormi pitäisi näkyä tai ilmaista mun elämässä. So, kysymys on tietysti sitä, että millä tavalla mä voin välttää, että toistetaan tämmöisiä odotuksia, vaatimuksia ja toivomuksia, joka koko ajan rakentaa tämmöisiä laatikoita ja ideoita, mitä meidän pitäisi olla. Tietysti se kieli ja kielen käyttö on se, mitä näitä normeja, mikä mä nyt myös on puhunut, jollain tavalla myös kuuluu, tai toinen sano voi se, että kun puhutaan maskuliinisuusnormia tai feminiinisyysnormia, voi myös olla, että me puhutaan sukupuolistereotyypiat. Että tämä on myös vaan semmoinen kielikysymys, että mitä ne jollain tavalla, mitä me käytetään tätä termi. Ja mä myös joskus myös tunnen, että kun käytetään tätä sukupuolistereotyypiat, se jollain tavalla ehkä ei näky niin voimakasta, tai me ei aina hahmotetaan, että miten läpileikkava ne on meidän koko elämässä, että miten myös rakenteita ja minkälaisia tapoja, mitä me järjestää meidän yhteiskuntaa tai meidän työ, tai mitä me kohdataan toisiaan, että kaikki nämä kuuluu ja liittyy näihin stereotypioihin. So, mä käytän enemmän mun työssä normi, vaikka ne liittyy näihin sukupuolistereotypiat. Voi myös sanoa sitä, että toinen asia, joka liittyy näihin normeihin, että millä tavalla ne voidaan toistaa. Yksi sana, joka nyt käytetään paljon enemmän, on tämä mikroaggressio, ja mä näen se myös, että millä tavalla se, mitä me tuotetaan, että mitä se voi myös olla kuin mikroaggressio. Se on tämä, että minkälaisia kysymyksiä tai kysytään, minkälaisia teemoja otetaan esillä, että mikä on se, joka toistetaan koko ajan. Ja että se on nämä mikroaggressiot, jos katsotaan myös esimerkiksi median alan sisällä, että se voi olla se, että ei ole vaan mun omassa elämässä näistä esimerkiksi feminiinisyysnormeja toistetaan mun arkipäivässä, ei vaan siellä ihmisten läsnä, mutta myös median kautta, että mistä mä luen, mitä on ne odotukset ja vaatimukset, joka toistetaan. Ja että mikroaggressiot voi olla niin monella tasolla myös, että vaikka ne on stereotyyppisiä ideoita, joka toistetaan, tämä, että ne on aggressiivia, on se myös, että ne jatkuvasti on siellä, ja me voi saada myös
tunne sitä, että meitä kyseenalaistetaan ihmisinä myös. Ja tämä tietysti ei vaan liitty siihen maskuliinisuus ja feminiinisyys, mutta kaikki näihin normeihin, jos on etninen tausta tai ikä tai, tai joku muu näitä syrjintäperusteet, nämä mikroaggressiot on jollain tavalla semmoinen jatkuva mini, semmoinen pikku tekijä, joka koko ajan toistetaan näistä normeja eri teon kautta. So, se, mitä meidän pitäisi myös, kun puhutaan näitä 4 askeleita, on se, että jos me tunnistaa, että näitä normia on olemassa, ne on osana meistä, ja se, että meidän täytyy ymmärtää se, mistä ne tulee, että se on tämä yhteiskunta. Ja sitten tästä, mitä meidän täytyy myös ymmärtää, että se ei ole väliä, minkälainen arvopohja mulla on. Se ei aina tarkoita, että mä myös toimin sen mukaisesti, että kun nämä kertomukset on niin vahvoja, ja että se ei riitä se, että mä oon hyvä tyyppi, että mun täytyy, jos haluan saada muutos, mun täytyy kriittisesti myös katsoa, että mikä teolla, että toistetaanko oikeasti mun arvopohja mun toiminnassa, sitä mitä mä teen, sitä mitä mä luen, sitä mitä mä kysyn, löytyykö ne oikeasti siellä. Ja tämä ei ole mikään automaattinen asia. No kysy, 4. sitten askel täällä on sitten se muutostaho. Haluammeko sitten tätä muutos? Että se, että meidän täytyy olla kriittisiä. Ja onko tämä oikeasti tärkeä meille ja onko tämä tärkeä sinulle? Ja tämä on hyviä kysymyksiä, jos puhutaan myös siellä työyhteisössä, jos tehdään tätä työtä. Ei riitä se, että yksi ihminen yrittää siellä omassa työssä muuta sitä. Että meidän täytyy olla ja tehdä tätä yhdessä, kun me tarvitaan toisiaan myös. Ja erityisesti sitä, että miten meidän sokea pisteet tulee näkyviksi. Ja siellä meidän kollegat on ne, jotka voi auttaa meistä. Tai sitten ulkopuolisia ihmisiä myös. Kun tehdään tätä sukupuolten tasa-arvotyö omassa työssä, on jollain tavalla, mä oon jakanut, tämä voi tietysti määritellä monella tasolla, mutta mä oon määritelty sen näin, että pyritään murtamaan näistä perinteisiä miestä ja naisia luottuja sukupuolimielikuvia. Ja se myös, että, ja mä näen se, että yksi tapa, miten me voi ja miten mä näen myös vahvana, että mä oon toiminut tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusasiantuntija 15 vuotta, ja mä oon nähnyt, että nyt kun meillä on transnäkökulma paljon, paljon enemmän läsnä siellä yhteiskunnassa, me voi myös nähdä, minkälaisia mahdollisuuksia me nyt on saanut. Melkein kuin uusi työkalu, miten me voi käsitellä tätä, että tätä naisillisyys ja miehillisyys, että se ei ole vaan semmoista mustavalkoisia. Että mä näen se myös, että se tieto, mitä transihmiset tai se koko HBTQI-liike tuo meille, myös auttaa meistä murtamaan tämmöisiä normeja, että mitä on se normaali ja mitä on se, mitä on ok. Että nähdään sitä vahvana ja ei semmoista sekava enemmän, että tämä on oikeasti semmoinen asia, mitä auttaa meitä ymmärtää, mitä me käsittelemme näistä mielikuvia naista ja miestä tai miehisyydestä ja miehisyydestä tai feminiinisyydessä. Ja se, mitä tietysti on tosi tärkeää, on se, että sanoilla luodaan myös semmoista todellisuutta. Se tarkoittaa se, että sitä enemmän inklusiivinen kieli, mitä meillä on, sitä me autetaan myös luodaan sitä yhteiskuntaa. Ja se tarkoittaa myös, että sitä vähemmän normitettuja käytäntöjä tekstissä tai kuvissa, mitä me käytetään, me myös luo enemmän tilaa kaikenlaisia ihmisille. Ja se myös, että me on tosi tärkeää, että me käytetään myös niitä oikeita sanoja, ja että ei semmoista heitetään vaan jotkut sanat, että oikeasti käytä ne, että ne itsemääräysoikeus toteutuu myös. Mä näen se myös, että ihmisillä, jotka tuottaa tekstiä ja kuvaa, on uskomaton iso valta vaikuttaa, ja mä näen se myös vastuu ja olla osana tätä muutosta. Ja se kysymys on myös se, että haluammeko tätä muutos. Siksi muutos tuntuu, ja se tarkoittaa, että kaikki meistä pitäisi tehdä muutoksia. Ei vaan auta nyt ja sanoa, että hei, mä oon hyvä tyyppi, että täällä voi nyt nojata vähän sinne taaksepäin siellä tuolilla, että muutos tuntuu, että me kaikki täytyy tarkistaa meitä itse. Muuten ei ole kyse muutoksesta.
No se viimeinen askel tästä on sitten se tekeminen. No mitä meidän pitäisi sitten tehdä? No normitietoinen työ on se tapa, miten mä käsittelen näistä asioista meidän koulutuksesta. Ja se on ehkä uuden tapa, eikä on ollut ne viimeiset 15-10 vuodet, joka on tullut myös vahvempi täällä myös Suomessa. Siitä löytyy Amerikassa ja aika voimakasti myös Ruotsista. Ja meillä on ihan oma liike täällä Suomessa, että millä tavalla me voi puhua näistä asioista. Se ensimmäinen osuus on sitä normitietoisuus, että millä tavalla me voi olla tulla tiedoksi siitä, että mikä on nämä sukupuolinormit, joka löytyy meidän omassa työssä. Ja myös se, että miten me toistetaan niitä uudestaan ja uudestaan. Meidän täytyy nähdä niitä. Seuraava askel on se, että olla kriittisiä näistä normien suhteen ja miettiä sitä, että mitä on meidän valta tässä, mutta myös mitä on mun oikeudet. Onks mä semmoinen aika normi, feminiininen nainen esimerkiksi. Että mä en aina huomaa myös, miten mä itse olen luomassa näitä normia, joka sulje toista naista ulkoon. Se meidän täytyy saada semmoinen tietoisuus omasta asemasta. Se viimein on se normiluovuus on se, että meidän täytyy rakentaa uusia tapoja toimia, uusia tapoja ilmaista ja luoda näistä maailmoita. Ja täällä on se myös, että mikä on meidän arvopohja. Mitä on mun työn arvopohja ja mitä ne oikeasti tulee sinne tekoihin. Tärkeää tästä on tietysti se myös, että kun oma työn sisällä myös, että mikä on se edustus ja mitä on se viestintä. Ei vaan riitä se, että ihmiset on edustettuna, mutta myös millä tavalla. Ja kaikkien kuva ja kaikki teksti myös luo maailmoita, miten me ymmärretään sitä maailmaa. Mä näen se myös esimerkiksi passiivinen ja aktiivinen tekstin välistä. Esimerkiksi se passiivinen on se, että yritä olla niin neutraali, mutta miten me voi oikeasti olla neutraalia, jos tavallisesti meillä on aika normitiivisia ajatuksia, miten maailma toimii. Mä näen se, että jos me haluaa olla osana sitä muutosta, me ei voi sanoa, että me on neutraalia. Neutraalia ei ole osa sitä muutosta. Se tarkoittaa, että aktiivinen teksti tai aktiivinen kuvamaailma on myös yksi tapa ottaa kantaa ja näyttää näitä normeja. Se tarkoittaa, että me tarvitsemme uusia tapoja keskustella ja myös tuota tekstiä ja kuvia omassa työssä. Tekstiä ja termiä, esimerkiksi rodollistamista, vähemmistöstressi, kaikenlaista tämmöisiä asioita, mikä ei ole käytetty niin paljon, ja linkittää niitä sukupuoleen. Mä näen myös, että tiedon puutesta kielivirheeseen, ja mä näen paljon sitä omassa työssä, mitä tekstiä käännetään väärin ruotsiksi, suomeksi ja englanniksi. Meidän täytyy muistaa, että ei ole aina semmoisia sanoja, ja sitten oikeasti käytä asiantuntija tästä, että se tulee oikein. Ja myös se, että miten me myös määritellään ihmisiä. Et siellä ne terminologia, ja me tiedetään myös, että terminologiaa muutetaan koko ajan, ja sitten meidän täytyy olla updateattu koko ajan myös. Siksi jos me ei hoidetaan tätä, meillä on seurauksia. Se tarkoittaa se, että tasa-arvo ja yhdenvertaisuus tulee sekava ja vaikea, jos me tehdään väärä käännöksiä, ja se itsemääräysoikeus ei toteutuu, jos me normittaa ihmisiä, joka me haastattelen tai joka on siellä meidän tekstissä. Ja sitten tulee myös valitettavasti semmoinen oletus, että kuka on se toinen. Että meidän täytyy miettiä, että kuka on se normi, kun me kirjoitamme näitä tekstejä. Ja myös se, että jos me sekoitaan näitä termiä, sitten vähemmistöihmiset tulee olemaan meidän tekstissä myös sekavia ja vaikeita. Ja myös se, että millä tavalla me kirjoitamme näistä asioista, voi olla se, että ajatukset on semmoisia, että tämä keskeytyy pikkuasioihin. Se, mitä mä myös näen ruotsinkielisenä, on se, että suomenkielinen on semmoinen passiivinen muoto niin paljon tekstissä. Ja sitten kun yritän kääntää ruotsiksi, huomaan, että ajaa, miksi täällä ei ole subjektia? Miksi täällä se tekijä on piilotettu? Mikä tämä oikeasti se ongelma? Miksi se on jollain tavalla ei ole näkyvissä? Et mä näen se myös, että passiivinen kieli myös jollain tavalla toistetaan semmoisia normeja, kun ei oikeasti puhu asiasta, että mistä oikeasti on kyse ja kuka on tehnyt mitä esimerkiksi. Ja mä näen se, että se voi olla usein turvallisempi, mutta se on kuitenkin kannanotto. No mitä me voidaan tehdä?
No täällä mulla on semmoinen 4 askelen. Se, että mä oon aktiivisia jatkuvasti, on mukana tästä normikeskustelusta ja pohdin niitä omassa työssä. Se tarkoittaa, että meidän täytyy tarkistaa, minkälaisia sukupuolia normia löytyy mun ympärillissäni. Ja keskustelu olla kriittinen, mutta vahvista myös median eettisiä arvoja, ota asiantuntijan mukaan muutostyöhön ja älä stressaa. Stressi aina tekee sitä, että toistetaan vielä enemmän näitä normia, mitä on olemassa. Täällä mä myös lopuksi, mulla on normikriittisiä tai normitietoisia ja normiluovaa materiaalia. Mä ajattelen, että ne melkein kaikki täällä on nyt ruotsalaisia, kun usein kun on suomenkielinen konteksti, huomaan, että ei oikeasti katso, mitä on tehty myös Ruotsissa. Että täällä voi katsoa erilaisia checklistoja. Täällä on enemmän siinä kunnan tasolla tai valtiolle, ja siksi ne on tuotettu ja ilmaisia ja siellä ladattavissa. Mutta tästä voi saada tosi paljon irti tästä, että minkälaisia mielikuvaa me tuotetaan naista ja miestä ja transsukupuolisia ihmisiä. Kiitos minusta.